Tervehdys Tampereen ammattikorkeakoulusta. Mun nimi on Sari Matala ja mä toimin meillä matkailun yliopettajana. Mulla on sulle aika tärkeää asiaa nyt uudesta erikoistumiskoulutuksesta, huomisen matkailukohde. Tampereen ammattikorkeakoulu, Lahden ammattikorkeakoulu ja Laurean ammattikorkeakoulu järjestävät yhteistoteutuksena syksyllä 2016 30 opintopisteen kokonaisuuden ja se kestää vuoden. Ja teemoina meillä on siellä esimerkiksi elämysten tuotteistaminen, kansainvälistyminen ja matkailualan digitalisaatio, eli aika tärkeitä teemoja matkailualalla. Kannattaa myös huomata se, että jos sä joskus innostut hakemaan ylempään ammattikorkeakoulututkintoon, niin näitä opintoja voi hyväksi lukea sinne. Meillä alkaa nyt haku 15. huhtikuuta ja se kestää sinne toukokuun loppuun asti. Lisätietoja ja hakulomake löytyy nettisivuilta. Jos haluat pirauttaa tai lähettää mailia ja kysyä asioita, niin Tuula Malo on henkilö, johon voit ottaa yhteyttä. Kiinnostuitko? Tsekkaappa tämä ja pistä hakemusta tulemaan.